Se on valeinsinööri, morjesta. Meillä olisi tiedossa tänään laakerihommia. E60 tai E61 Bemari. Tässä yksi esimerkki. Vaihdetaan siihen etupyörän laakeri tänne. Kuunnellaanpas vähän, millä tämmönen laakerivikainen pyörä sitten kuulostaa. Tuommoinen kiva humina sieltä kuuluu ajaessa siinä 60 ja 80 nopeuden välillä, niin siinä kuuluu kaikkein voimakkaimmin semmonen aikamoinen jyrinä. Yksi hyvä tapa testata näitä laakerivikoja on se, että ottaa toisella kädellä tuolta jousesta kiinni, niin silloin hyvin tuntee, kun tätä pyörittää, että jos siellä tuntuu semmonen selvä tärinä tuossa jousessa, niin kyllä siinä laakerissa jotain kummaa silloin on, ja tässä tapauksessa sen hyvin kyllä tuosta huomaa. Vertailuvuoksi voidaan kokeilla, että miltä tämä toinen kuulostaa. Pikkusen jarru hinkkaa, mutta sieltä ei lähde semmoista samanlaista jyrinää kuitenkaan tulemaan, mitä tuossa toisessa. Ei muuta, pultit irti. Aloitetaan tämä homma sillä, että otetaan jarrusatula tästä ensin irti. Siellä on takapuolella kaksi pulttia, mitkä napataan pois, ja sen jälkeen me saadaan tämä jarrusatula ripustaa roikkumaan johonkin tuohon sivuun, ja sen jälkeen me otetaan tämä jarrulevy tästä sitten vielä pois, niin sitten ollaan jo lähempänä sitä laakeria. Sitten mä vähän tuolla työkalulla pikkasen levitin noita jarrupaloja, niin lähtee paremmin sieltä irtoamaan. Ja toi on yhdellä tommosella kuusiokolopultilla sitten toi jarrulevy tossa kiinni, niin se on helppo irrotella. Ja vähän uskonvahvistajaa tuonne väliin, niin tuota pahimmat jumit irtoaa. Niin kuin näkyy. Vähän suihkutellaan noita muitakin joka puolelta. Ja sitten tuossa käytetään vähän sähkötyökaluja apuna. Tuolta irrotetaan toi koiranluu yläpää kiinnityslevy käytännössä tuosta tolpasta. Ja sitten siellä oli tuota, niin noita letkuja vähän kiinni, mitkä pitää siitä taas ottaa pois. Sitten kiilataan vähän auki tuota iskarin kiinnikeholkkia tuolta. Tuossa näkyy nyt, se on tuolta alhaalta päin tällä kertaa laitettu. Ja vähän noita suojamuoveja pitää tuosta irrotella. Toi on tuo etupään muovipanssari tuosta. Ja sitten täältä vielä toiselta puolelta otetaan näitä muita muovipotuksia irti. Ne on osa vähän tommosia ikävästi irroteltavia, niin te joutuu vähän käännellä ja väännellä. Mutta onneksi on aika pehmosia, joustavia, niin ne ei kyllä helposti ota itseensä, kun niitä joutuu tuolta vähän kiskomaan. Ja sitten toi takimmainen alatukivarsi tuosta irti, tuolta korin päästä. Se on isolla pultilla tuolta. Vähän oli tiukasti, piti vähän avittaa, että se tulee pihalle. Joo, ja sitten vaan tuo, nostetaan tuo tukivarren pää pois. Ja tässä näkyy, että toi etumainenkin alatukivarsi, eli tuo reaktiotanko on kanssa tuolta korin päästä irrotettu. Se on pakko kanssa irrottaa, muuten ei pääse noihin kaikkiin tuon laakeripultteihin käsiksi. Ja tässä nyt sitten ammutaan auki noita, ne on todella tiukassa. Niin kuin tietysti pitääkin olla noin pultit tuolla, siellä lukitteet välissä. Ja kohtuu kova momentti, niin niitä joutui siinä hetken aikaa hinkuttamaan, että ne irtos. Mutta lopulta laakeri lähtee nätisti irti, ja tässä nyt ei kovin sitä huomaa sitä, miten huono se oli, mutta kyllähän se oli. Sitten pistetään pulttia lukitteen kerran sinne paikallensa. Siellä on uusi laakeri nyt laitettu kohdillensa, ja kiristellään pultit sitten
ensin räikällä tuosta ja sen jälkeen momenttiin, momenttia vaimella. Ja tuossahan se kauniisti lepää, uusi laakeri. Ja tuonne on laitettu sitten reaktiotanko paikallensa ja tuossa on se koiranluun kiinnitys ja nyt pannaan toi alatukivarsi tuolta paikallensa. Ja nyt ne on sievästi kaikki siellä kohdillansa. Kyllä on helppoa ja nopeaa, niin kuin aina. Vielä tuo pieni pultti tuonne jarrulevyä pitämään ja sitten pistetään jarrusatula kiinni ja putsataan rasvat pinnasta pois, niin sittenhän alkaa homma olla aika lailla lyönnissä. Noin, hienosti pyörii. No niin, se oli sillä valmis. Eikö ollut mukava helpon näköinen homma? Ja huomasit varmaan muuten, että mulla on tietenkin soittolistalla kasattuna nämä kaikki E60-videotkin, eli jos haluat niitä katsella enemmän, niin menet sinne kanavalle vaan valkkaamaan sen soittolista, niin sieltäpä niitä löytyy.